ehkä semmonen eliminaatti kanssa, että tää lähtee pois tää. No se. Toi kahdasti jossain. Niitä on pelkästään siistymään. Totta. Menee aika paljon tonne sivulle. Se on jo hankala. Tai hankalempi. Mm. Mitään jalkoihin. Ei oikein. On siis yhä sormen lista, mutta se ei tiedä, onko se ei, kun se on tossa vasemmalla puolella. Mutta... Ja sitten vasemmalla jalalla on tossa 20 senttiä pöspäin vaan vasemmalla. No, se kian on tossa. Joo, nyt päästään tähän suoraan toppaan. Mitähän tästä